Ai niin juu, moro. Täällä on Mr. Epe. Nyt tämmönen pieni video. Ja viikko on taas tullut video. Ja tulee tämmönen pikkainen grautopia uuden vuoden. Tai siis niin, tänään upattuu sitä, kun en voi jostain syystä saanut upattua sitä jotenkin. Oli pieniä ongelmia sen uppaamisen kanssa. Mitä sit? Nyt on kyllä ihan pientä lakia tässä. Ihan pientä, juu. Oikeesti tosi suurta. Ja lagaa. Oops, too many people looking at us. Please click cancel. 5 seconds. No, 5 seconds. Me teen niin yritän kuvata noista raketeista, kun ammun jotain, niin jotain pätkiä sitten upinen jossain vaiheessa. Niin olin pahoillani, etten saanut upittua sitä esittelyvideota. Niin. En mä yritän tehdä video siitä. Ehkä jos niinku tänään kuvaan 31. päivä niitä, ja ehkä upin vaikka niinku ensi vuonna niitä. Eli niinku huomenna vaikka. Oops, too many people looking at us. Please click and try 5 seconds. 5 seconds. Ja jumalatonta lagia. Mutta pääasia nyt oli, että mä sain jotain videoa teille tehtyä. Mitenkä pitkälti se pitää ootella? Ne. Nyt tulee varmaan 100% oops, mä need your paper. Yes. Nyt mä. Niin me ostin tuon sellaisen farmimaan tältä. Siellä ei mitään, niin se on hakattu ihan kokonaan ne kaikki siellä, niin siltä hitsin X-Donitsi Xltä ostin 2 vielä. Ostin sellaisen maan. Mä voin näyttää, en mä oo ihan surkea farmaja on, mutta niin. Mä etsin meidän raketit kun maksaa yli 50. Ja disconnected tietenkin. Vittia. Kukaan kesättä tällaista lakia. A1 friend online. Kukakohan siellä on? Mä ajattelin, että otais menty. Mennään tässä farmimon. Mikä se on? Tää on Suomen farmaus. Tää on mun. Joo. Kyllä. Mitä itsiä? Onks tänne joku tyyppi päässyt tulee? Siis. Onneksi hän näet. Katsotaan onko se mitä. Sori, pientä lagia. Pientä lagia. Juu. Mulla oli tässä. Me oli ostanut. Ei vitti. Siis, katsokaa, me olin ostanut. Minä iteenpäkseen. Me olin ostanut Rare Seed Packin. Me olin laittanut, sieltä tuli hyviä siidejä. Sieltä tuli hyvää rareita siidejä. Sitten joku oli jotenkin päässyt tänne ja pöllitty. Ihmekös. Sinne meni 500 siidiä, tai siis 500 gemi hukkaa. Kiitoksia.
olen erittäin kiitollinen siitä. Joo, toisinpäin. Miksi ihmisillä on ne säällittävät ihmiset käy pöllimässä toista siitä? Nyt tulee disconnectaskin. Ei, tää ei oo minun päivä. Ei oo. Hyvää uutta vuotta, emme jaksa enää tätä. Niin me esittelen, kunhan tää laki loppus, niin hyvää uutta vuotta kaikille ja pitäkää hauskaa. Ja jos on tärkeää, niin muistakaa suojelasit päähän ja mä yritän kuvailla videoa siitä ampumista ja tämmönen, ei tän videon tarkoitus, siinä minulla oli vaan kuulumisia kertoja. Niin, kertokaa, jos itse olette ostanut noita raketteja niin monella eurolla ja voitte kertoa vaikka mitä. Niin, jos tietenkin haluatte, niin hyvää uutta vuotta kaikille. Nähdään ensi videossa, se olisi moro.